Moi, mun nimi on Shinichi. Mä oon kotoisin Japanista ja harjoittelen suomea tekemällä YouTube-videoita suomeksi. Kuten mainittu otsikossa, menen Helsinkiin ja Turkuun pääosin mun visumin takia. Tällä hetkellä mä asun Ahvenanmaalla Suomessa, mutta mä asun täällä vain opiskelijana, joten mun oleskelulupa on voimassa vain yhden vuoden, joka on päivitettävä joka vuonna. Oleskeluluvan päivittämisessä pitää täyttää tarpeellisia dokumentteja ja sen lisäksi täytyy myös käydä maahanmuuttoviraston haastattelussa. Viime vuonna voin käydä haastattelussa Ahvenanmaalla, mutta tänä vuonna jostain syystä ei ole haastattelun tilaisuutta täällä, siksi mun täytyy mennä Helsinkiin. Helsinkiin voi päästä laivalla suoraan Ahvenanmaalta, mutta Ahvenanmaan ja Helsinkin välillä laivan lippu on naurettavasti kallis, joten sen sijasta mä otan Turkuun menevän laivan ja Turusta otan bussiin. Haastattelu on 14. kesäkuuta perjantaina ja sen jälkeen mä oon vapaa, kunnes tulen tänne takaisin Ahvenanmaahan sunnuntaina. Ja jos sä oot kiinnostunut ja sattumalta myös asut Helsingissä tai Turussa ja oot vapaa 14. ja 15. kesäkuuta, niin ehkä voit kirjoittaa mulle ja sitten voimme tavata. Itse asiassa mä oon joskus saanut uusia ystäviä YouTuben kautta. Esimerkiksi mä tein YouTube-videoita ruotsiksikin ja eräänä päivänä ruotsalainen kirjoitti mulle ja mä tapasin hänet oikeasti Tukholmassa. Se oli niin ihana kokemusta. Ja toivottavasti semmoista tapahtuu tälläkin kertaa. Mä en ole varma, kirjoittaako joku multe tällä kertaa, mutta mä lisätin mun blogimin linkki tähän videoon. Joten jos sä oot kiinnostunut, niin voit kirjoittaa mulle sen kautta. Ja odotan niin innolla siitä, että ehkä se oikeasti tapahtuu. Kiitos kun katsoit tätä videota.